Keskiviikon ohjelmatarjonta täällä Kolmoskanavalla alkaa tuttuun arjen tapaan kello 6.28 MTVn Huomenta Suomella kahden tunnin sukelluksella päivän puheen aiheisiin. Illan ilon alkajaisiksi kello 16.35 tapaamme Pikku Mapetit. Kello 17 on Nou TV:n vuoro ja kello 18.30 kilpaillaan elokuvan saralla, eli sytytellään taikalyhty. Uutisruutu tuttuun tapaan heti 7:00. Kello 19.10 saa tohtori James Herriot kutsun kaukaa sarjassa Kaikenkarvaiset ystäväni. Ja kello 20.05 nähdään Kolmosen naisten huoneessa dokumentti Mielen sirpaleet. Ohjelma on jatkoa viime viikolla perjantaina esitetylle Sirpaleiden summa -dokumentille. Lentoonnettomuudesta selvisi hengissä 6 matkustajaa. Traaginen kokemus on ihmisille kuitenkin psyykkisesti raskas ja tässä dokumentissa selvitelläänkin henkiin jääneiden kokemuksia ja puhutaan yleisemminkin kriisistä selviämisestä. Manipeliä pelataan kello 20.40 ja illan päätteeksi kello 21 kaikuu Kolmosella vielä keskiyön kutsu. Eli näin Kolmosella keskiviikkona tulettehan jälleen silloin illan iloa kanssamme jakamaan. Nyt on kuitenkin korkea aika kiitellä ja toivottaa oikein hyvää yötä.